No niin, ja ensimmäinen pitstop. Sitten vähän banaania ja suolaan assuja ja pissalla käyntiä. Sitten taas on kaikki hyvin. Jussi tuli kans paikalle, oli hieman teknisiä ongelmia. Nyt on vaihteiston ruuvit säädetty, rajat haettu. Ei enää hyppää ketju ylittänyt. Niin saadaan lähteä puskeen ja suorittaa. Jussillekin tiedokset, en mä ollutkaan sitten ladannut akkua. Mä olin ajatellut, että mä olin, niin pitkä pätkä tultu ilma. Sähköä. Ai että. Kyllä lähtee. No, kevyt pyörä, niin mikäs siinä? Kaikkialle 30 on ok. No niin. Ei mitään. Seuraavana Nilsiä. 9 kilometriä. Siinä pieni huolto ja huollon tarjoaa Reittiön nuorisoseura. Ja tämän meidän matkamme tarjoaa parhaana sponsorina vaimo ilman muuta, joka on ollut ihanasti kaikessa mukana ja tukenut isännän tyhmiä ideoita. Ja sitten kotikunnan paikallinen pyöräkauppias Sykli Vaasa. Ei unohdeta työnantajaa. Ilman että sais käydä töissä, niin ei paljon varaa harrastaakaan. Vanhan Vaasan sairaalalle pisteet. Mahtavaa hommaa. Nyt lähdetään sitten taas suorittamaan reittiä eteenpäin ja katsotaan mitä se päivä tuo tullessaan. Thank you!